Oi, Zazu, piristyisit vähän. Laulaisit jotain iloisempaa. Maailma pieni paikka on. Ei, mikä tahansa muuta. Kaakaspähkinöitä tässä mulla on. Diili, laitan riviin kaikki pähkinät. Bum, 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 bum. Suuret, Pienet ja pääsikokoiset. Mufasa ei ikinä pyytänyt tekemään tällaista. Mitä? Mitä tuli sanotuksi? Hoivitan! Sinä tunnet lain. Älä ikinä mainitse minulle sitä nimeä. Minä olen kuningas! Kyllä, sir, olette kuningas. Minä vain mainitsin sen tuodakseni esille teidän hallintonne erinomaisuuden. Mitä nyt taas? Olis kana kynittävänä. Mä hoidan tän Oscar. Ei oo vettä eikä ruokaa. Yeah! On safka-aika, eikä meillä oo edes tähteitä. Se on naaraiden homma, metsästäminen. Jouluteiden metsästä. Syökää, Zazu. Ette te tahtoisi minua. Olen niin pieni ja sitkeä ja lievä. Zazu, älä naurata. Tarvitset vain hieman kastiketta olevalla. Mun oli vaikea sietää Mufasaa. Mitä sanoitte? Sanoin mufu... Sanoin kepäsä. Hyvä. Ja nyt häipykää.